Noin viikon studion saaman yleisöpalautteen perusteella juuri tulleen tiedon mukaan fraasia hoetaan liikaa ohjelman juuri tulleen tiedon mukaan -nimisessä osiossa. Juuri tulleen tiedon mukaan, juuri tulleen tiedon mukaan -osion nimi ollaankin vaihtamassa muotoon hetki sitten saapuneen sähkeen mukaan. Tuohan on tosi vaikea sanoa. Hetki sitten saapuneen. Ensimmäisen hetki sitten saapuneen sähkeen mukaan mukana saapui videoliitteenä kunnianosoitus edesmenneelle juuri tulleen tiedon mukaan -osiolle. Ja sitten vielä juuri tulleen tiedon mukaan. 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 Juuri tulleen. Juuri tulleen. Juuri tulleen. Tiedon mukaan. Juuri tulleen tiedon mukaan. Juuri tulleen tiedon mukaan. Juuri tulleen tiedon mukaan. Juuri tulleen tiedon mukaan.